It is time to begin your new assignment. Ah, a photo op by your shiny new shuttle. Terrific idea. Oh, you really are an idiot. What? You are to take that shuttle to the moon base and ambush those two miscreants when they arrive. Oh, yes. Who are they again? Those two! Oh, of course. There is just one problem. Too washed up for ground combat? True. That is why I will be loaning you my starfighter. You can still fly, can't you? It's settled then. You will acquire the starfighter once you get to the moon. Screw this up, and the endorsement deal is off! But that would ruin me! You wouldn't. Try me. I did not see Drek's ship. We must have missed him. Ah! Who knows where Quark is now? If we're gonna catch those two, we need a faster ship. Perhaps this space station will supply the ship we need. Well, we're here. Let's go check it out. Okei, terve terve kaikki karvaiset olennot ja karvattomat olennot. En tiedä, ketä siellä tätä ilkeä katsookaan. Ehkä meidän kissa. En tiedä. Mutta tervetuloa katsomaan Ratchet Maratonia. Ratchet 1 mennään. Ja tervetuloa mikäs Moonbase tämä ikinä olikaan. Joku tukikohta. Ja meidän pitää löytää joku alus ja mä näytin tosiaan ennen sitä introa sen cutscene, en mä osaan puhua. Okei, tonne pitää varmaan mennä. Vai hetkinen, saanko sieltä uusia pyssyjä? Ei. Huppis! Okei, mitä sinä lentävät? Oho, mä suljin ton. No. Onko sinä kuinka vahvoja? Okei, ei mitään kovin vahvoja. Okei. Mä en enää muista, mitä mä olin sanomassa, mutta ihan sama. Pelataan nyt tätä eteenpäin. Ei! Okei, mitäs taikavoimimme autetaan tämä? Outswitch. Hei hei. Mutta sinä varmaan luki, pitääks mun jotenkin kokeillaas ihan. Okei, maalaisjärki toimii. Luultavasti siinä, minkä mä suljin, niin siinä sanottiin, että miten ton saa avattua ton oven. Mutta mä otin sitä selvää. Ei ongelmia. Okei. Mulle on hetkinen tuo. Pitääks mä avut toi tuolta? Luultavasti menee vähän parempaan ampumispaikkaan. No, perhana. Millä mä osuisin siihen? Mutta se on tosiaan se, mihin mun pitää osua, ettei mun tarvi osua mihinkään muuhun. Kokeillaan tästä. Ahaa! No niin. Kyllä on. Mikä on tämä? Aa, okei, se on tällainen. Ja tämä ilmeisesti en voi vahingoittaa. Mutta se pystyy ampua vain. Vai voinko? En tosiaan voi. Okei, eli sä oot on tällainen vehjä. Heipä hei sitten.
Okei, tähän tarvii tätä. Okei, nyt mä taas katsotaanpas. Käytetään näitä mun mahtavia puzzle-ratkaisutaitoja. Se menee tähän. No. Se menee tähän luultavasti, joo. No. Älä nyt jaksa tyhmää vehje. Okei, elikkä... Hetkonen... Kokeillaanpa vielä. Ei. Kainomiin se periaatteessa sopisois näin. Säkää klöntti. Hetkinen, tämä nyt on kunnolla. Miksi minä vain teen näin? Voi kun minä olen tyhmä. Voi ei, tuolla on tollainen. On taas nuo lentävät juuri täysin. Kai mä osun tuohon. Ai... Miten? Miten voi väistää? Nyt mun on taas yksi lipari, joka on aika tuttua jo. Tuttua toimintaa tässä maratonissa. Okei, no niin, toinen tämmönen. Yes, kimaa, kivaa. Näin se voisi olla kans hyödyllinen, mutta katsotaas miten nää tekee. On tällainen. Okei, näin se ei ainakaan toimi. Hetkinen. Ei tää pitäisi vielä saada tonne, mutta entä tämä sitten? Kokeillaan tehdä näin. Ei hitto, tuosta on eesä. Kumma juttu. Tuo vielä. Näin! Olen melkein viisas. Oh shit. Miten tän pääsee sille kunnolla? Ei kella sulle mitään järkevää vinkkiä. Okei. Pitää olla vain nopea kuin tuu. Nopea kuin... Hei! Kuoliks se molemmat? Okei. Kiva. Okei. Tässä tehtäväannossa ei sanottu muuta kuin explore muun teistä jotain. Okei, täällä on tällaisia. Jotka on aika tehottomia. Wow! No ne, nää on vähän ikävämpiä. Mitä tää yksi tekee? Okei, tuo näyttää jonkin sortin... taistelulta. Okei, missä tää on semmonen, mikä pitää ampua? Tuolla. Pam. Oh, damn. Ouch, vits, mitä mun pitää tehdä, ettei tuo osu muuhun? Tuo on hullu! Ah! Mitä ihmettä? Voi persikka tänne asti. Oikeasti. Ei checkpointteja. Voi kiitos. Okei, okay, mä skippailen. Skip. Okei, okay, nyt ollaan taas täällä. Mä mietin, että voiko mä ampua sitä täältä asti. Voi. Ohaista paska. Minne meni? Se oli helpompi kuin luulinkaan, mutta mä olin vaan tyhmä. Kuten yleensä. Sitten tää aukeaa hienosti. Oi perse! Okei, ne jää mut tänne asti. Eikö? Hyvä, joten mä ammun ne. Kahdella ammuksella, kun ne menee paskaksi. Joo. Sinä kans. Kiva, kun nuo pultit lentää tuolta asti tänne. Ups. Kuole! Se niinku tappoi itse itsensä. Kiva.
Okei, nyt pitää tosiaan olla vähän nössömpi, ettei ramboja liikaa, koska... Tosiaan meinas... No mä kuolin jo kerran, mutta ettei käy enemmän hassusti. Okei, tuolta oli jotain ikäviä. Vai? Eikö? Okei, se on joku hissi, mutta onko täällä mitään kivaa? No. Niin mä yritin räjätä tää hienosti kerralla, mutta se ei oikein onnistu. Okei, no mennään sitä tänne. Täällä on kummin joku epin ansa. Okei, jänskää. Mä en halua tietää, mitä shittiä toi. Ja mä en, siis mitä nämä on nämä... Tämä osittain lentävät ihmeen robottimaiset jutut. Ei kai tää nouse. Joo, tää nousee. Onks mä täällä turvassa? Olen. Okei. Kiva. Tuolla on tuommoinen, voiks mä ampu raketin heittelemässä täältä? Voin. Kuoleeks muut ku toi? Okei, ei mä ammun nää kaikki näin just tällä. Yes. Ei ole liian vaikeaa. No, tuu tänne. Okei, nyt tulee joku magneetikentikin. Okei. Tuo varmaan nousee tuohon silleen asti. Gotta go fast. Voi. Kiire. Oi, mitä tää. Heippa. Ei mun tarvitse tehdä noille mitään, kun ne vaan menee tekee itsari. Au. Tuo ei ollut hyvä idea. Okei, Jaa, tässä on tollanen, mutta... Voinko mä mennä ton päälle? Oh damn! Voin, okei, kokeillaanpa tällaista. Ei kokeilla tällaista! Voi perhana! Au! No. Mutta... How do I... Kuinka minä tonne pääsen? Koska mä en halua, jos täällä ei kertaa ainuttakaan checkpointtia, niin... Ei haluais... Okei, otetaan tämä varmuuden vuoksi. Ei, koska... Mä tarvii muuta tehdä sen hyppy... thruster shit juttu. No. Okei, pitää ottaa vesilaskea taas. Tarvii mitä, jos tuo on vettä. Hoppis! Yes! Oi, ala jää bugaamaan. Oi. Jaa, mä oon paras. Okei. Mä oon vaan niin laiska, että mä en jaksa jakoa vaan milloin hakata näitä. Missä on helttiä ja näitä rahabokseja. Okei, täällä on jotain ikävää. No. Sua ei lasketa ikäväksi, sä oot niin nössö. Aitalla lisää näin. No. Joo, no joo. Okei, tuolla jotain tollasta, mutta... Misäs täällä on se juttu? Ihan selkeästi mä pääsisin vaan ryömimään tosta ali, mutta... videopelilogiikka. Ei voi. Misäs täällä on sellainen... ihmeen... tolppa? Does this mean checkpoint? Kyllä, kiitos. I got some great bargains for you today. Kiva tietää. Näin. Okei, tuolla. Nerokasta. Okei. No. Voi nenä. Näin. Ei voi! Okei, sä et voi ampua tänne asti. Nesse. Auts, vitsi, sä voi ampua tänne asti!
Mä en ala väistelee, mut kun... Okei, se ampui äsken tänne asti, mut nyt se ei ammu tänne asti. Hui! Uhuh. Okei. Ei mitään ylläreitä! Okei. Hei. Täällä ei oo mitään vaarallista. Vai? Ja täällä aina jotain vaarallista löytyy, kuten vaikka mä voisin tehdä itsarin vahingossa näin. Heippa, siellä on mun alus. Siellä on mun alus. No, voi nenä. Oh, damn. Oi, sehän mäkin osuu. Oh jes, pelaa kitti. Okei, nyt pitää taas tehdä vähän tällaisia juttuja. Ei vaan tämä. Okei, tämä näyttää aika liian monimutkaiselta. Nämä tulee tähän ihan varmasti. Joo, pakko tulla. Sitten nämä pitää keksiä. Monta laaseria on? Katsotaanpa. Niitä on... Voi nenää. Laasereita on 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. Eli yksi laaseri jää käyttämättömäksi. Yksi laaseri jää käyttämättömäksi. Ei. Että... Onko mä oikeesti vaan näin tyhmä vaan miksi mä osaan tehdä näitä niinku sille salaman nopeasti. No ei saa olla minkään eessä. Eikö se on nämä on pakko olla tässä näin. Nämä on ihan pakko olla tässä. No voi. Mutta sitten. Jos mä vaikka suunnistan tämän niinku tonne, eikö sit tuonne, tossa on tommonen esä. Niinku näin nämä, niinku näin, mutta... Sitten kun nämä on täällä esä! Mitä? Okei, mä tein sen ja mä ite huomannu sitä, mikä siinä. Tuli vähän ylläri, mä oon peli bugas jotenkin, mutta... Heippa hei. Mä en tiedä, onko nuo niin niinkö omistautuneita työlleen vai... Onko ne vaan niin kuuroja ja vajaita, että ne ei vaan huomaa oikeesti, kun mä täällä juoksentelen. Sitten ne huomaa, kun mä juoksen tästä näin eestä. Mutta muuten niillä ei ole minkäänlaista niinkö havainnointikykyä. Okei, täällä on paljon rivivihollisia. Kiva. Osuisinko mä ilmaan? En osu. Osuin mä ilman, hehe. Hattoink. Auts, vits, nyt on yks HP, please, checkpoint jolle siinä. Onneksi, pelastus tuli.